TPS-puolustaja Ville Stark. Otettiin tämmöinen kokeneempi liigapelaaja tästä joukkueesta Inter-ennakkoon. Eli perjantaina vastassa toista kertaa viikossa ja paikallisesti vastaan FC Inter. Mennään kuitenkin sinne viikon taakse. Millainen tapahtuma tuolla Kupittaan pakkasessa sun mielestä oli? No eka puolen aika oli vähän semmoinen hermostunut meiltä. Tietty kun paljon uusia äijä ja muuta ja ei oltu pelattu yhtään yhdessä, niin eka vartti oli vähän semmoista, että ei oikein peli kulkenut, mutta kyllä se siitä sitten lähti, että oikeastaan toinen puolisko oli jo tosi hyvä peli, että pystyttiin pitämään palloa ja hallitsemaankin peliä aika hyvin. Et ihan hyvin lähtökohdin, lähdetään huomiseen. Joo, aika kirkka pakkane oli silloin viikko sitten ja ilmeisesti vähän samantapaisia pakkaslukemia tiedossa myöskin huomiseksi. Mikä sun mielestä on se kiporaja, että pelata pystyy tuolla ulkona? No, en mä tiedä, kyllä se siinä 12-13 siinä paikkeen miinus niin kuin siinä. Siinä paikkeen ne asteet, että sitten alkaa menee jo niin kuin yli. Et kyllähän viimeiskin pää oli jo aika jäässä siinä alussa ainakin, että et ei ainakaan siitä enempää saa pakkasta. Mitä se kentällä pystyy muuta tekemään kuin juoksemaan, että pysyy lämpimänä? No en mä oikein tiedä, ei se oikein paljon muuta voi. Et koko ajan pitää liikkua, jos tulee joku pienikin katko tai joku, niin koko ajan pitää pitää itsesi niin kuin liikkeellä. Et sillä lailla pysyy lämpimänä. Sulla on ollut tapahtumarikas viikko muutenkin. Sulla on koeviikko, ilmeisesti kun treenitkin jäänyt väliin, miten tämä liigajoukkueen mukana treenaaminen ja koulukäynti, niin miten se saa sovitettu yhteen? No saa se ihan hyvin sovitettu yhteen. No yhden treenit nyt jäi välistä, mutta ei mulla nyt. Mulla on, itse asiassa tänäänkin on koe, mutta se on vasta 5:00. Ja toi oli yksi äikän koe piti tehdä tuossa 10:00 aamulla ja sitten toki mun koeviikko siinä, että ei sen enempää tarvitse olla pois. Niin, mennään vielä Interiin. Kuitenkin kokeneempi joukkue, millä eväin paikallisvastustaja huomenna kaadetaan? No kaadetaan ihan omalla pelillä ja jokaisen niin kuin ottaa nyt semmoisen asenteen, että me voidaan niin kuin voittaa ihan yhtä hyvin kuin Interikin. Että uskalletaan pelata sitä omaa peliä, niin kyllä se siitä lähtee. Kuulostaa ihan hyvältä. Miltä Inter vaikutti? Se on kuitenkin, ne kaverit on pelannut vähän pidempään yhteen. Ne pelasivat yllättävän varovaisesti. Niin pelasi jo, että ei tullut ollenkaan niin lujaa esimerkiksi päälle, mitä ajateltiin, että tulisi. Ja en sitten tiedä, niillä oli varmaan vähän tämmöinen ennakkoasenne meitä vastaan, että ei tarvitse ihan täysin mennä, mutta kyllä meistä aika hyvin näytettiin, että ei heillä ole niin kuin yhtään varaa löysällä meitä vastaan, että kyllä sitten tulee noutaa ja muuten. Eli omalla pelillä huomenna 3 pistettä? Kyllä, kyllä. Kiitoksia Ville. Kiitos.